Jaha, pitkästä aikaa. Me ollaan vähän oltu sillä lailla, kun täällä on ollut kylmä täällä meidän... Mikä tää on? Studiolla. Ai niin, aloitetaan alusta. Mä puhuin niin kovaa. Niin mä ajattelinkin kai tätä. Joo. No niin. Kerrotaan tässä nyt alkuun, että ei olla tehty tätä videohommaa, kun on ollut niin paljon kaiken näköistä muuta touhua tässä. Mutta nyt me ollaan tekemässä ja studiolta tulee varmaan vähän vähemmän kuvauksia nyt talvella, kun tää on tämmönen kylmä tila, missä me tehdään, niin täällä kauheasti viihdy. Paitsi nyt on hirveä hiki päällä tietysti, kun on tamineita ja muuta. Ja kuten näkyy, niin joulu on tulossa. Meillä on tänään semmonen systeemi päällä, että me lähdetään Tampereelle kuvaan mustavalko-filmille Pukan Zenit 3M vanhalla kameralla ja Olympuksen myyllä, jossa on vielä värifilmi sisässä, mutta kuvataan se loppuun. Ja otetaan sillä varmistuskuvat, kun me ei oikein osata tätä käyttää. Niin. Ja se taisi olla vuodelta 1969, jos en väärin muista. Se oli kyllä tosi vanha. Meillä on sen lisäksi filmin kehityssarja, mikä me käytiin ostaa Kamerastoresta, niin kuin me käytiin ostaa nämä filmirulluakin. Eli me ei tiedetä, toimiiko nämä vehkeet tai mitään, mutta me lähdetään kuvailemaan Tampereelle joulua. Ja avaatko sä samalla tossa on sulle terä. Jep. Niin mä vähän höpöttelen. Eli tässähän nyt näkyy tää karhu, mitä me käytiin viime jaksossa kuvailemassa tai sahaamassa. Ja sitten meillä on tulossa arvontaa tässä videolla myöhemmin, eli me ollaan painatettu tämmöisiä paripuntia mukeja, jota saa sitten voittaa. Kerrotaan ohjeet myöhemmin sitten, että miten se toimii. Mitäs meillä siellä on? Meillä on täällä ohjekirjoja ihan selkeästi. Tää onkin hyvä, koska ilman ohjeita ei tule varmaan yhtään mitään. Niin. Mitäs muuta? Täällä on vähän hienosti paketoitua. No joo, annapas mulle sen. Sitten saat ensimmäisen joululahjan. Tämähän on ihan joulu meille. Täällä on Super System. Ja katsotaan vähän. Täällä on tämmönen kehitysastia. Yes. Laitetaan se tohon vielä. Me palataan sitten näihin tarkemmin, kun me ollaan saatu nämä kuvaukset tehtyä. Mitäs muuta meillä täällä on? Täällähän on tämmönen millä varmaan sekoitetaan niitä aineita. Nostatko se siihen pöydälle se. Sitten meillä on täällä tämmönen mitta-astia, lämpömittari. Sitten täällä on 3 purkkia. Oho, heitetään toi rohisee varmaan. 3 purkkia tämmösiä erilaisia aineita, millä niitä kehitetään sitten. Joku testifilmi. Okei. Testifilmi. Voi varmaan. Onkohan siellä jotain hienoja Kuvia valmiina. Mitähän siellä on? En tiedä. Onkohan se ollut kauhean pervo? Ei vaan. Lastenohjelma ei puhuta tommosia. Niin. Eli nyt meidän täytyisi sitten varmaan tänne kameraan asentaa filmi. Mä en tiedä, tarviiko sitä nyt erikseen kuvata. Niin. Ja sitten laitetaan filmi ja lähdetään Tampereelle kuvailemaan. Joo, ei tullut oikein torikuvauksesta mitään. Oli tosi kylmä ja ei siellä oikein ollut mitään kuvattavaa, vai mitä mieltä oot? Kylmä oli. Tultiinkohan me jostain väärästä nyt tänne halliin, me ei näy autoa? Ei varmaan muuten. Tultiinko väärään kerrokseen? Mennään uudestaan. Jaha. Lähdetään metsästään oikeata kerrosta. Tultiin väärään kerrokseen auton kanssa. Hukkuja. Joo. No niin, mennään sinne sitten. Oh. Yhtä kerrosta ylemmäs vissiin. Entäs se mennään taas?
Mennään. 2. Jos 1 tultiin. Mennään etsiä joku toinen paikka kuvata. Tuolla ei kyllä pysty. Ei. Nythän se auto varmaan täältä löytyykin. Samoin. Jaha, auto löytyi. Mennään etsiä joku toinen kuvauslokaatio. Nonni. Elikkä me löydettiin lokaatio. Meidän pitäisi ruveta miettimään, että mitä me kuvataan. Täytyy ottaa tuolla Olympuksen myyllä ensin noi alta noi kuvat pois. Värikuvat. Niin värikuvat, että saadaan sinne mustavalkofilmi. Mikä tässä on laukaisuna? Mitä? Mikä tässä on laukaisuna? No minä kerron kohta, mutta tuolla on meillä kamera. Me tultiin tähän tallipihalle kuvailemaan ja meillä on tässä jalusta ja tuolla näkyy toi meidän kuvattava kohde ja nyt me otetaan tuolla Zenithillä ensimmäinen kuva täältä kamerasta. Se onkin ladattu. 2.8 aukko. Ja sitten otetaan kuva. Niin täytyyhän pukilla olla silmälasi. Vetästään tänne niin. Lataus ja 250. Jos ottaa kuva. Tarkenna tosta ensin. Eikä tästä sisemmästäkään. Tästä. Joo, siitä. Nyt katso tarkkaan. Sitten tosta napista lähtee kuva. Noniin. Nonni. Oikein runnoa. Oho. Tuu vaan. Pelkää, että tämä oli liukasta. Niin on. Täältä muuten saa hienon kuvan tonne päin, kun tossa on noita valoja tollain. Niin katsotaan minkälainen. Täällä on joku fillari. Kuvataan sitä pikkusen sitten. Varmaan ei ihan. Näin lähetyksestä. Niin. Paljon siellä on ne arvot? Katsotaan. Onko sä muistanut tarkentaa aina? Olisi ihan se, mitä se kuvassa näkyy aina hyvältä. Joo. Mä otan tästä kuvanne. No niin, nyt ollaan otettu kuvia täällä ja keksitään lisää paikkoja. Ja mennään kattoon, täällä rupeaa hämärtää, niin meidän täytyy vähän miettiä nopeutta tähän tai sitten ei vaan tule tarpeeksi kuvia. No niin, käytiin kuvailemaan vähän Tampereella ja meillä meni niin kauan aikaa siellä, että me päätettiin sitten vähän niin kuin jakaa se tehtävä sillä lailla, että mä otin tuolla mun Olympuksella tälle Fotopan 200, niin kun se on automaattikamera, niin kuvia itsekseni. Ja Hukka otti sitten tällä Zenith M3 vai 3M, kumpi se nyt oli. En mä muista. Niin on 400 filmille kuvia. Ja mä en tiedä mitä se on ottanut, eikä Hukka tiedä mitä mä olen ottanut. Tosiaan tässä nyt sitten lopuksi vähän kuvattiin toisiamme, kun ei saatu filmiä täyteen. Meillä Tampereella loppui vaan aika yksinkertaisesti. Tuli pimeät. Kyllä. Nyt meillä on tässä levitettynä tää setti, että mitä kaikkea tässä filmihommassa tuli. Eli täällä on tää tämmönen laatikko, missä oli tämä masiina. Avaatko sä meille sitä siihen? Lähteekö tämä vetämällä vai? Joo. Niin tuo tänne, että näkyy kamerassa. Niin, siellä on tommonen sisäosa. Ja sitten täällä sisällä on tämmöset filmirullan tämmöset rullat, mihinkä toi filmirulla vedetään. Ja sitten tässä mukana tuli tämmöstä filmirullaa,
että saa harjoitella, koska tämähän pitää vetää tälle filmirullalle pimeässä. Tässä filmin päässähän on oikeasti semmonen lipare. Se pitää leikata pois tuolla pimeässä. Sitten siitä pitää pujottaa tää filmirulla tänne väliin. Sen jälkeen, no menipä se nyt smoothisti ja nätisti. Sen jälkeen vetää tää filmi tällä edestakaisin tonne rullalle. Sitä ennen kuitenkin pitää avata nämä purkit pilkkopimeässä. Mä en tiedä vielä miten se tapahtuu, mutta pullon avaajalla kuulemma. Ja sitten vedetään ne näihin. Sen jälkeen nämä pujotetaan tää masiina tänne purkkiin pimeässä ja suljetaan kansi pimeässä. Tämä, jonka jälkeen sitten tullaan tekemään tähän se kehitys. Jaha, olipa melkoinen säätö tuolla pimeässä vessassa. Nyt ne on täällä purkissa ja purkin kansi on kiinni. Me saatiin aika säätämällä se menee sinne. Ensimmäinen rulla oli ilmeisesti Olympuksen rulla ja kaikki meni ihan hyvin ja siellä rullassa on sisällä tämmönen ja se tuli sieltä pihalle. Mä leikkasin sieltä tämän pään pois ja sit pyöristin ne päät pikkusen saksilla. Toinen rulla taisi olla sitten tosta vanhasta Zenithistä. Siellä meillä oli pikkusen ongelmia siellä kuvatessa ja se näkyy nyt tämmöisenä. Eli mä leikkasin sieltä sitten pätkää välistä ja voin sanoa, että hitto mikä säätö. Oli kyllä niin kuin tosi hankala homma ja kun ei tosiaan ole tehnyt tämmöisiä, niin oli vaikeeta. No niin, käytiin lunttaan pikkusen YouTubesta ohjeita. Oli kyllä sekavaa. Meille ohjeistettiin, no siis ihan ensimmäisenä tehtiin semmonen pikkumoka, että laitettiin täysin kahta eri filmiä niin tonne samaan aikaan, koska niillähän voi olla eri kehitysajat. Suosittelen katteleen ohjeita ennen kuin alkaa tekemään. Mutta noilla nyt näytti olevan ainakin kohtuu samat ajat. Samalla selvisi, että tänne menee 0,5 litraa ainetta, vaikka täällä pohjassa lukee, että 129 millilitraa. Eli nyt me sekoitaan 0,5 litran mukaan nämä aineet. Netti sanoo, että tätä filmiä pitäisi kehittää 1:21+25 aineet, niin 10 minuuttia. Ja tätä 9,5 minuuttia. Että ei niissä nyt hirveästi eroa, mutta tai se nettisivun semmoinen sivusto olemassa, mistä niitä voi katsella. Mutta sitten toi ohje, mitä me käytiin lunttaan, missä just tällä samalla sarjalla tehdään, niin siellä sanottiin, että 7 minuuttia. Niin vedetäänkö siinä nyt sitten 8 minuuttia? Niin, keskiväli. Me vedetään 8 minuuttia, tulee mitä tulee. Niin. Mulla on täällä nyt hienot muistiinpanot tähän hommaan. Elikkä nyt meidän pitää sitten laskea siihen 0,5 litraan. Eli tänne menee tätä ainetta nyt sitten 1:25 on 24 millilitraa. Eli sitä me nyt varmaan sitten kaadetaan, mitä se sanoo, 24 millilitraa tätä. Aha, täällä on tämmönen hieno. Onneksi mulla oli täällä tätä talouspaperia. Tästä ei varmaan kannata juoda. Mä luulen kanssa, että nämä kaikki aineet kuuluu siihen kategoriaan, mitä ei kannata juoda.
on ihan karvanmoja. No niin on. Vääriä lukuja. Mä en tiedä meneekö tää yhtään oikein, mutta se on nyt siinä. Ja sinne meni vettä. Tästä purkista meille tulee sitten seuraavassa vaiheessa se. Nyt tää pitäisi pystyä nyt sitten ihan avaamaan tää purkki ja otappa ajasti. Pitikö tää lämpöjä? Piti. Ja mehän laitettiin vaan tonne. 20 astetta pitäisi olla. Mutta näähän on ollut huoneen lämmössä täällä, niin mulla on vähän ehkä lämpöisempää täällä. Katsotaan. Ei, olisiko tää pitänyt ravistaa? Onko tää semmonen vanhan ajan semmonen elohopemittari? Millä ensin vedetään tonne alemmas, ei oo. Tämähän nyt menee meillä pieleen heti. Piti olla 20 asteista ja tää on nytten Kai se vähän aikaa kestää, kun se nousee. tää on 22 asteista. Ai se on niin paljon jo. Joo, uskaltaako? Tätä lumihankkeen vähäksi aikaa. Voiko se niinku... Niin. Se on 21, eikö se ole tarpeeksi Se on lähellä hyvä. meillä? No niin. Sittenhän me nähdään se, kun tää menee ihan pieleen. Ne. Ja nyt tää kaadetaan tein. Yksi se ajastin esiin. Joo, ajastin esiin. Laita sinne se 8 minuuttia. Joo. Aika hyvin. Se nyt ajasti. Joo. Otetaan tää purkki kiinni. Mitäs tälle sitten tehtiin? Se oli se heiluttava. Niin, Vai tuliko se tässä kohtaa? joo. Kyllä, että se kananmunan meni rikki siellä. Niin. Ensin piti 30 sekuntia. Mm. Mä oon nyt kattellut siitä sun ajastimesta. Tää vuotaa tää purkki. Ei. Joo. Pitkiä minuutteja. No on kyllä tosi. Emme kyllä näitä kaikkea tuohon videolla laita. No ei. Tai sitten jollain 10-kertaisella nopeudella. Mm. Ainakin. Tippuuko sinne? Ei. Mä käyn huuhtelemaan tän. No niin, siellä alkaa aika loppuun. Mä avaan tän purkin ja katson, että miksi se vuotaa tosta. En tiedä, onko siellä välissä nyt jotain ollut. Mä kaadan tän pois täältä. Noin, sit mä laitan tää puhteluun. Mites se meni? Laitat joku ajastin päälle? Pari minuuttia. Jees. No niin, nyt se oli siellä kananalla pari minuuttia. Ja nyt me sitten seuraavaksi laitetaan sinne fikseri. Eli kiinnitetään se ja tämän mittasuhteet oli 1+4, niin mehän laitetaan tänne siis ihan vaan suoraan tää 100 ml tästä purkista ja täytetään loppuvedellä. Silloinhan meillä on oikea määrä, jos yhtään niinku. Mm. Tää laitetaan sitten takaisin tonne purkkiin. Eli laitapas kello käyntiin. Tää on 5 minuuttia tätä.
Katsotaan nyt palkitteeko tää touhu. Mm-hmm. Kyllä mä luulen, että palkittee. Olihan tää nyt jo ihan kivaa toi kuvaamassa käyminen ja kaikki. Sekin oli jo itsessään palkinto. Kuinka monessa on mun silmä niissä kuvissa? Niin joo, kun kamera väärinpäin Niin. kädessä. Se on väärinpäin se kamera. Se on väärinpäin se kamera. Mitä? Näin. Ei. Jos tuommoinen pieni puikulahan se tämmöisiin nakkisormiin tunnu kameralta. Se oli kyllä huikea hetki. Ehkä mua ei siinä naurattaa. Ei sua ei naurattaa. Mä oon sellainen, että älä nyt paina sitä nappia, että on väärinpäin se kamera. Toivottavasti se nyt ei ole siellä sun nenä siinä linssissä kiinni. Niin. Mutta mikä tätä tuli naamaan? Niin no. Nää menee nyt tänne. No. Tää menee meille uudelleen käyttöön. Mitä tän piti värjäytyä? Olihan se sitä vähän vielä. Tähän. Sen piti värjäytyä. Mä menen nyt pistää huuhtelu. Eikö hetkinen? Meidänhän piti käyttää tuota Adoflowta siihen, että me huuhdellaan se pintajännite pois. Eli tätä menee ihan joku tippa, niin tässä on että 1:200. Laitetaan tätä niinku ihan vähän. Tämä on varmaan joku saippua. Niin, noin. Oho, meni kyllä aika paljon. Ei se mitään. Ja vettä sinne, normivettä, koska sillä nyt ei ole väliä. Oho, tää on saippua. Näin. Tää poistaa pintajännitteen. Ja poistiko kalkkiakin? Joo, vissiin kaikkea mahdollista. Ja Pitikö sitä hörskytellä? sekoittele sitä pikkusen vielä. Mä pesen näitä. Pitääkö tää ylös alas sen vedellä? Joo, sillä lailla rauhallisesti. Joo. Mä oon vähän sillä, että mitä sä multa kyselet, että hyvä se on. Mutta minäkin teen tätä ekaa kertaa. Ja sä multa niitä kyselet. Mulla on mitään hajua. No niin. Sitten me laitetaan tää nyt, mitä se oli? Veden alle 2 tunniksi huuhtoutuu. No niin, siis minä olin kuullut, että 2 tuntia vettä ja se olikin puoli tuntia. Mutta sitten kun sitä videoa katseli pisemmälle, missä ohjeistettiin, niin siinähän sanottiinkin, että jos on laittanut tätä Adoflowta, niin sen jälkeen siihen filmiin ei saa koskea enää edes vedellä. Ja mitä me tehtiin? Me laitettiin ensin Adoflow ja sitten huuhtelu. Eli katsotaan sitten. Ne oli joku 10 minuuttia tuolla huuhtamassa, niin katsotaan mitä tuli. Pitääkö nyt ottaa se kuva, että jos siellä vilahtaa jotain? Nyt mä kyllä sanoisin, että otetaan mä vien tämän pois. Otetaan tää hiirimakko tästä pois, niin pyyhkästään vähän pöytää, koska jos tulee, tähän on nyt märkänää. Saadaan pikkusen katsottua. Meidän kuvissa voi olla vähän pölyäkin. Vissiin vähän kuuluu tähän formaattiin. No. Mitä kyllä pölyää. No. Vedetään tää täältä. Onks täällä mitään? Mustia kiekkoja. Läpinäkyviä. Eli niillä on jotain tapahtunut. On näille jotain tapahtunut. On nää varmaan jotenkin kehittynyt, mutta. Miten se sanoo? Myötäpäivää kun avaa. Myötäpäivää. Se aukeaa. Niin. Jaa, kun me tarvitaan tohon vähän paperia, minkä päälle me laitetaan.
mä häsään taas, niin mä olisi pitänyt ottaa pyyhä. Kauhealla kolinalla. Toikin auki. Nähän voi laittaa tänne. Saako niihin koskea nyt? Saa. Katsotaan sitten. Täällä on se filmi, mikä meni poikki mun mielestä. On se oikein Täällä ruutuja. on kuvia. Hei. Tässä lopussa ei ole, eli sitä oli niinku ylimääräistä noin paljon. Tässä on joku, kato, se on mennyt päällekkäin ton toisen kanssa. Ai. Joo. Tää on se yksi kuva, mikä siinä lopussa otettiin. Leikataan tosta ylimääräistä pois. Mihinks me laitetaan näitä? Pitäis olla, nyt oli niitä hienoja räkkejä, missä niitä on. Mehän taivutetaan tää tähän. Tää saa kuivua tässä. En mä tiedä. Pysyyhän se. Noniin, toi on ylimääräistä. Mutta täällähän on kuvia. Oh. En tiedä miten on valottunut ja mitä, mutta katsotaan vähän tosta. Täällä on jotain. Kummosta tuo on. Ja kyllä ne nyt valokuviksi tunnistaa. Kyllä. Mulla ainakin tuli ihan hyvä mieli. Ja kyllä. Ja rikkinäinen filmi, mistä uskomatonta. Siis mä siellä pilkkopimeässä oikeasti niinku saksin sitä ja otin palaa välistä, että sai niinku sinne rullalle. Ei ollut niinku mitenkään helppo homma. Kyllä tähän pitää tietää mitä tekee. Oiskin pieni. Semmosta. Seuraavaksi mä sitten siis keksin jonkun keinon, millä mä digitaalisesti kuvaan noin ja käännän noin semmosiksi kuviksi, että me voidaan katsella niitä yhdessä. Jeps. No niin, nyt me ollaan tehty tämmönen setuppi nopea, että miten otetaan nämä kuvat tuolta filmeiltä, niin tässä on valmis filmi. Ja sitten se laitetaan tänne pahvin alle. Tässä pahvissa on tommonen reikä. Se laitetaan tonne ja sitten siellä alla on pidetty kännykkää, missä on valo. Missä sehän on nyt päällä? Noniin. Mä tosiaan askartelin tossa tommoset niin kun pahvit tai paperit, minnekä mä laitoin nää filmit. Taittelin A4 vaan, että saadaan jonkunnäköiset suojat niille. Ja tosiaan valkoinen kuva tonne. Oho. No. Valkoinen kuva tonne alle ja sitten vaan filmi tohon päälle ja katsoo, että filmi menee oikein päin. No nythän se on väärin päin se filmi siinä. Noin. No, ei pysy se yhtään. Mulla tulee viestiä. Sitten siinä painotaan. No, nyt se tuli joku. Kunnon säätämiseksi. Noin, mä otan vähän näkyviin otan täältä, niin voidaan elikkä nyt se tarkentaa tohon noin ja otetaan kuva. Siellä se kuva näkyy. Sillä meidän olisi nyt sitten tarkoitus räpsiä tosta tai jossain kohtaa vähän paremmat systeemit mahdollisesti. Tai mä askartelen jotain, mutta tällä me nyt otetaan niitä kuvia sitten. Tää on vähän sitä T7. Tää on just sitä T7. Oli kyllä niin T7 se kuvaussessiokin, että ihan mielenkiintoista nähdä mitä sieltä tulee. No niin, se on kun kertaalleen on kuvannut ja sitten huomaa jotain, niin luetaan nyt ihan lapusta oikein. Eli meillä on arvonta niistä kuvista, mitä me otettiin, niin niitä täytyy käydä kommentoimassa. Ne kuvat tulee varmaan näkyviin tähän videolle johonkin editoinnissa, eikö niin? Niin. Joo.
6 kuvaa ja sitten niitä äänestetään numerolla. Ja äänestys tapahtuu niin, että kommentoidaan tuohon kommenttikenttään tähän videoon. Ja sun täytyy olla tilaaja ja sitten sä oot kommentoinut sinne, niin me otetaan sitten voittajaan yhteyttä, kun arvonta suoritetaan. Voittajille tulee myös sinne kommentin perään sitten yhteystietoja. Mutta nämä kaikki tiedot löytyy sieltä kommenttikentästä. Mikä se on? Siitä videon tiedoista. Sieltä löytyy. Niin. Mäkin mietin mukamassa. Videomateriaalia tässä, mutta ei se ole niin just. Ne löytyy sieltä videon tiedoista ja sitten videon lopussa on myös ohjeet. Ja videon lopussa näkyy ne kuvatkin. Eikä niitä voit käydä sieltä sitten äänestämään. Ja plussahan olisi tietysti, jos kommentoisi, että miksi tykkäsi kuvasta. Nimenomaan. Se olisi muuten tosi tärkeää. Ja sitten tosiaan voittajille lähtee tämmöiset paripulttia mukit. Mäpäs lähden tästä näyttää kameralla. Tämmönen hieno muki. Paripulttia muki. Noin. Niin. Semmoset lähtee sitten voittajille. Tästä huonokin kahvi maistuu sitten tosi hyvältä. Niin maistuu. Todellakin. Ja siis nythän on tosi hyvä mahku voittaa, koska mä en usko, että tonne kommenttikenttään tulee kuin 2 kommenttia. Niin se on sitten helppo arpoa meidän, että miten käy. Arvonta-aika loppuu 27. päivä, että 28. päivä yöllä on ihan turha enää kommentoida. Niin on. Ja sitten me arvotaan 3.1. päivä. Uuden vuoden aattona tulee video, missä sitten julkistetaan voittaja. Raketteja ei varmaan ammuta. Ei ammuta, ei. Me ei tehdä semmosia ollut. Kukin pyö on käynyt vähän isoksi. Maha on jäänyt matkalla jonnekin. Niin. Siirtynyt mulle. Ei muuta kuin hyvää ja rauhallista joulua. Hyvää joulua. Pari pulttia. Ja me aletaan joulunviettoon tästä itekin. Ja huomenna avataan paketteja ja lahjoja. Jos siis kattelee tätä videoa 23. päivä, kun tää julkaistaan. Niin. Saa myös kommentoida sitten, että jos tuli oikein superhieno joululahja, niin tonne kommentteihin, että mitä on saanut joululahjaksi. Me kommentoidaan kyllä sitten, että mitä tykätään kohdassa. Juu. Mutta sinne kommenttia ja me otetaan yhteyttä sitten ja lukekaa äänestysohjeet. Ei tuu sit mitään ongelmia. Niin on. Että ei saanutkaan mukia vaikka voitti. Aivan. Jos on mennyt jotain pieneen. Niin. Hyvää joulua. Joulua. Kohta joku 1 muki arvo. Ei sanottu, että montako mukia me Ai niin. Tai sanottiin. Mäkin näkyy varmaan videossa.